Ehdokas Tikka, Rela Eurooppa. Tikka, Brysseli. Vatsa täyteen vitosella. Ja maailman parasta ruokaa. Ei olisi tässäkään tuppukylässä yhtään minkäännäköistä ruokapaikkaa ilman etelän poikia. Ne pojat yrittää. Kyllä varmaan relaakin välillä, mutta ne ei relaa liikaa. Joo, lisää maita vaan EU:hun. Idästä ja etelästä. Ne pojat keskittyy ruoanlaittoon ja palveluun, eikä turhaa byrokratiaa. Ja konkreettinen aloitteeni onkin, että Kreikka ja vaikkapa Italiakin Euroopan unionin jäseneksi. Ehdokas Tikka, Rela Eurooppa. Tikka Brysseliin. Rela. Tikka Brysseliin.